Jees, Lämä huomenna takaisin sorvien ääreen. Iso peli Frölundaa vastaan. Lopputurnauspaikka periaatteessa jo siinä kyseessä. Tappioon ei ole tässä vaiheessa varaa. No joo, että mielenkiintoinen pelitulos, että Frölunda Ruotsista tulee tänne ja varmasti hyvällä joukkueella ja pisteen meidän perässä. Ja me on viikko tässä hyvin harjoiteltu ja tehty kovasti SM-liigan eteen töitä ja totta kai meillä on kova tavoite olla lopputurnauksessa. Ja huomenna on taas mahdollisuus vankistaa asemia siinä kilpailussa. Mitä se vaatii huomenna voittaa? Kuitenkin kova ruotsalaisjoukko vastassa. No joo, kyllä meidän pitää taas saada peliä esiin, meidän identiteetin mukaista pelaamista esiin. Ja me on sitä pieni askelin tässä koko harjoituspelikauden ja Eurotrofin ajan tuotu esiin. Ja viime viikon loppuna saatiin jo 5 tehtyä maalia jälkimmäisessä pelissä, niin se kyllä lupaa hyvää huomiselle ja luottavaisin mieli mennä. Hyvä, kiitti Lämä. Kiitos. Tintti pitkästä aikaa jokeripaitaa huomenna, mutta lähdetään liikkeelle viime viikonlopusta. Pelasit Tšekeissä maajoukkueturnauksessa, siellä 3 kovaa peliä, millainen turnaus oli? Joo, siinä oli mun ekat pelit tältä kaudelta ja heti kansainvälisiä pelejä, niin totta kai ne on kovia pelejä, mutta itse ainakin henkilökohtaisesti meni ihan hyvin, että ehkä vähän odotettua paremmin lähti liikkeelle. Niin, jokeripaidassa ei tosiaan vielä pelejä tälle kaudelle kertonut. Miten toi treenaaminen on sujunut tosta elokuussa nyt tähän hetkeen tässä joukkojen mukana? Sä oot kuitenkin ollut tiiviisti jäällä jo kaikkien kanssa. Joo, no alku oli totta kai aikamoista hakemista. No nyt kun pelit alkaa, nyt on semmoinen fiilis, että ollaan niinku samassa lähtötilanteessa kuin kausi päättyy. Että hyvillä fiilareilla lähden pelaamaan. Niin, viime kausi päättyi sillä tavalla ihan hyvin omalta kohdalta, että iso rooli oli ensinnäkin Anuarissa playareissa ja sitten vielä oli tosi hyvin mukana Jyppisarjastossa ja pronssiottelussa liigan puolella. Siitä on varmaan hyvä lähteä tähän uuteen kauteen. Joo, no sinänsä no välierä tappio. Totta kai se on se syö sun muuta, mutta kyllä se sitten toi pronssi oli kuitenkin hyvä päättää se silleen kausi, että kuitenkin voittoa ja siitä jää niinku ihan hyvä maku ja sillä periaatteessa lähdetään tähänkin, kun ei ole mitään muutakaan tässä välissä tullut, niin ei lähdetä muuta kuin omaa peliä toteuttaa. Millaisia tavoitteita sä oot asettanut itsellesi nyt tälle kaudelle? No lähden ainakin pelejä pelimäärää kasvattamaan viime kaudesta, että se on niinku ainakin eka. Että täällä on kova nippu, taistelu on erittäin kovaa ja ei tule helpolla noi mitkään pelit, että huomenna on ensimmäinen näytöpaikka ja toivon mukaan saan käytetty se hyvin, että saan vielä mahdollisuuksia täällä näin, että itsestä se on kiinni, että totta kai niin sanoin, täällä näin halusin nostaa sitä pelimäärää ja päästä niinku tänne näin liigarinkiin niinku tosissaan pelaamaan niinku joka päivä joka pelistä. Niin, huomenna tosiaan aika iso rooli sentterinä siihen toteuttaa sitä omaa peliä. Mitkä asiat sulle itselle huomenna tärkeitä siinä omassa pelissä? No, eka peli, että turha lähtee mitään liian vaikeet yrittää. Et pidetään simppelinä ja pelaa sitä niinku mun omaa vahvaa pelaamista. Että siinä se kai niinku turha lähtee liikaa mitään taituroimaan. Et oma peli ja sillä on tähän asti menty, niin eiköhän sillä jatkossakin mene eteenpäin.